Vuonna 2022 noin 3800 yritystä käytti Elykeskusten yritysten kehittämispalveluja. Elykeskukset hankkivat analyysi-, konsultointi- ja koulutuspalveluja 17,6 miljoonalla eurolla, mitä palveluilla saatiin aikaan. Annetaan asiakkaidemme kertoa. Saimme asiantuntevaa apua yrityksemme toiminnan kehittämiseen. Saimme kasvustrategian. Saimme hyödyllistä tietoa markkinoista. Saimme suuren avun talouden suunnitteluun. Saimme luotua pohjaa omistajan vaihdokselle. Saimme apua investointihankkeemme taloudellisten edellytysten analysointiin. Saimme apua tuoteidean patentointiin. Saimme selvitettyä ansaintamallin. Saimme enemmän kuin odotimme. Yritysten kehittämispalvelut.fi.